Tiesitkö, että Keuruun kisailijat ry on toiminut liikunnan ja urheilun parissa jo 100 vuotta? Keuruun kaupungin monipuoliset ulkoliikuntapaikat ovat vapaasti kaikkien käytettävissä. Tervan liikuntapuisto sijaitsee kauniissa järvimaisemassa. Täällä onnistuu niin jalkapallon, tenniksen, koripallon kuin beachvolleyin pelaaminen, unohtamatta voimisteluvälineitä. Keuruun urheilukenttä sijaitsee keskustassa uimahallin läheisyydessä. Se on erinomainen paikka harrastaa yleisurheilua ja myös muita lajeja. Perhepuistoon voit poiketa uimaan, voimistelemaan tai viettämään kesäpäivää. Täällä järjestetään myös tapahtumia, kuten Keuruun yömaraton. No niin, toinen Keuruun yömaraton on matkassa. Keuruu on kaupunki keskellä luontoa. Täällä on lukuisia uimarantoja sekä luontopolkuja. Lisäksi aluetta kiertävät vesistöt mahdollistavat veneilyn ja melonnan.